Kävin hetki sitten metsässä. Ensin ajattelin, että metsä huokailee sateen jälkeen, mutta metsä kiitti. Se huokailu oli pelkkää kiitosta. Nyt olen puupellolla ja metsässä. Täällä ei kuulu mitään, ei lintujen laulua kuulen vain oman ääneni nämä puut ovat menettäneet toivonsa tämä ei ole metsää mutta tämä ei ole tämän jutun aihe tämän jutun aihe on se että kokoomus perussuomalainen hallitus Päätti joku aika takaperin nostaa arvonlisäveroa eli ALV-veroa puolella toista prosentilla nykyisestä 24 prosentista 25,5 prosenttiin. Tämä on merkittävä korotus ja se on EU-alueella toiseksi korkein arvonlisävero. Unkarissa on isompi. Siellä on ö, 27 prosenttia ja sitten halvin on ö, muistaakseni Luxemburissa 17 prosenttia. Arvonlisäverohan Kohdistuu palveluihin, tuotteisiin, lähes kaikkeen. Ja nyt kun mä puhun tästä prosentista, niin mä tarkoitan yleistä arvonlisäveroa. Meillähän on alennettuja arvonlisäkantoja esimerkiksi ravintola-, hotellitoiminnassa, joissakin muissa palveluissa, esimerkiksi bussilippujen ja junalippujen hinnoissa. Yhteen tämmöiseen erityisalviin tulee iso korotus, Nimittäin makeiset ja suklaat kallistuvat 14 prosentista alvista sinne yleiseen arvonlisäverokantaan eli 25,5. Se on merkittävä ja hyvä korotus itse asiassa, koska nämä karamellit vähänkin enemmän nautittuna ne on suhteellisen hankalia kansanterveydelle. Kokoomuksen perussuomalaisten hallitus kerää tällä arvonlisä, puolentoista prosentin arvonlisäveron korotuksella noin miljardi euroa, siis tuhat miljoonaa. Se kuulostaa isolta, mutta kun katsotaan senkin jälkeen Suomen budjettivajetta, ensi vuodelle se on 12 miljardia. Minä pidän tätä erittäin hyvänä hallitukselta. Eli nyt huomaatte, että osaan kehua myös tätä äärioikeistolaista hallitusta. Tässähän käy nimittäin niin, että kaikkien lähinnä kulutustuotteiden, ihan autosta alkaen, tavaroiden ja pääosan palveluista hinnat nousevat ne nousevat voimakkaasti ja sillä on tietysti vaikutus ö, taloudelliseen toimeliaisuuteen tavarat ja tuotteet käyvät huonommin ikään kuin kaupaksi ja yhteiskunnan talouden taloudellinen dynamiikka heikkenee. Sen seurauksena taas sitten ympäristö kiittää. Se antaa pientä levähdysaikaa ympäristölle monessa suhteessa. Mutta miten tämä toimii? Mä pikkasen tutustuin siihen, että mitä se tarkoittaa, kun arvonlisävero nousee. Se tarkoittaa sitä, että yrittäjät, yritykset laittavat nämä arvonlisäkorotukset pääsääntöisesti noin 90 prosenttisesti hintoihin. Joku jättää laittamattakin, mutta ne menee suoraan hintoihin. Mutta se merkittävä huomio on se, että näistä arvonlisäverojen lisäksi nostetaan hintoja. Se on hyvä paikka nostaa tuotteiden hintoja. Ja kun tarpeeksi moni sen tekee, niin monet uskaltaa tehdä. Ja nyt on monissa tutkimuksissa havaittu se, että todellakin hinnat nousevat enemmän monessa tapauksessa kuin se arvonlisävero on. Otetaan joku esimerkiksi, että joku tuote maksaisi tai joku palvelu 29,60, niin tämän uuden arvonlisäveron asettamisen jälkeen niin siinä on kova kiusaus nostaa se 30 se hinta ja näin myös toimitaan. Meillä on paljon turhaa kulutusta ja tämä arvonlisävero nyt sitten leikkaa aika lailla tätä meidän kulutusta ja hidastaa taloudellista kasvua ja se on tietenkin ympäristölle hyvä juttu. Eli kyllä tässä voi kiittää kahdella tapaa Orpon hallitusta. Nimittäin se kattaa miljardilla alijäämää ja samanaikaisesti se ajattelee luontoa, ympäristöä, luonnon monimuotoisuutta. Vai ajatteleeko? Kiitos.